Olemme nyt täällä tallilla. Meteen kans. Mete. Siinä. Lähdetään hakemaan Vinski-tarhasta. Siellä Likka on siellä. Näkyy tosi hyvin. Ja Vinski seisoo kauempana. Vinski! Tuupa tänne. Tuuhan. Tää Likka menee vähän hättyttelemään Vinskiä, kun se ei oikein tykkää, että mä otan Vinskin eikä sitä. Lähdetäänpä hakkeen. Täällä on tosi ihana lieju täällä tarhassa. Vinski! Tuuhan tänne. Tule. Ei. Ei Likka. Et sinä voi noin tehdä. En mä sua ota siltikään. Hirviä kiire, ettei varmasti Vinski pääse. Hyi. Ja sain kun sainkin Vinskin tähän hoitopaikalle. Ja Mette kurkkii sieltä. Sieltä jostakin. No niin. Näin. Joo. Ja harjataanpa Vinski nyt sitten. Siellä on Vinski harjata. Ja muut. Ja ensi häntä. Eläpä yhtään siinä ja Likka voi mennä pois siitä häirittämästä. Me pois. Me pois. Hus. Nyt harjataan. Ei enää kauanko. Ei enää tässä Vinskiä harjatakaan. Niin. Niin Vinski. Muutetaan uuteen talliin. Joo. Nyt on hebo satuloitu. Niinkö näkyy. Mä sitten pistän sille tämmösen heijastinloimen, kun en tiedä yhtä, että mihin aika tuolla alkaa sillä hämärtää. Niin. Ihan parempi laittaa tuo nyt. Ja Likka siinä tuli taas. Vinski katsoo. Mäpä nyt lähden kävelskellen tuonne Vinskin kanssa. Nostapa se pää ylös. Nosta pää ylös. Noin. No niin, nyt ollaan täällä kävelemässä tuonne jonnekin, en tiedä mihin, mutta Vinskiä vähän jännittää. Täällä tuulee ihan hirveästi. Ihan hirveästi tuulee täällä. Vinskiä jännittää, mutta ei sitä niin paljon, että pitäisi olla peloissaan. Ei suinkaan. Nyt taas joku vähän jännittää tuolla.
Mä en tiedä kuuluuko nämä äänet edes mitenkään. Vinski voi rauhoittua pikkusen. Kävelee vähän turhan liian lujaa. Ja muutenkin täällä on hirveästi kiviä ja kaikkia, niin mua ei huvittais täällä niin olla sillain. Hei! Vois tosiaan sammuttaa vähäksi aikaa tämän kameran, kun mä varmaan on kohta tuolla maassa ite. Joo. Täällä ollaan Muumilaaksossa. Koko ajan alkaa vähän niinku hämärtää. Ihan koko ajan lisää ja lisää. Vinski on tosi reippas ja säikkyy koko ajan mitä ihmeellisimpiä asioita. Joo, sieltä tultiin. Siinä ottaa kesän jäljiltä laitomet pystyssä. Aika jännän näköinen ilma, tommonen ihan siisti. Ihan siisti. Täällä on vähän pakkasten jäljellä maat kovana, mutta kyllä täällä kävellä pystyy. Ja tuolla yhdessä, tämän pätkän alussa, niin pystyy ottaa ihan pikku pätkän ravia. Voidaan varmaan ottaa pikkupätkän ravia. Kokeillaan ainakin, jos se pystyis vaikka käsiinsä Vinski, kun mulla on tää kamera kädessä. Hyvin tuo pyssy. Kamera vaan vähän heiluu. Joo. Semmosta. Siellä kuuki pahistaa jo. On hienoa. Ois vaan joku kaveri nyt, niin tarvis yksin puhua tälle kameralle. Vähän tuntuu oudolla. Siellä jossakin näkyy talli. Tai siis tuossa on se talo, mikä on siinä, minkä pihalla se talli on, mutta siinä se kuitenkin on. Joo, ja tosiaan heti kuun vaihteessa me muutetaan sinne uudelle tallille Vinski ja Likka. Niin, se on siis täyshoitotalli, niin siellä ei oo tallivuoroja. Ja sitten niin, on se vähän kauempana kyllä. Aika paljonkin kauempana, mutta kyllä sinne pääsee bussilla ja joo, ja niin siellä on kenttä. Ja siellä on estekalusta ja katsotaan sitten talven mittaan, että pystytäänkö me hyppäämään ihan Vinskin voinnista. Pitää katsoa. Ihan kunnossahan se on ollut, mutta. Että sanooko jalat sitten mitään, kun jos me. Niin. Pitää aloittaa puomista. Pikkuhiljaa. Tuosta lähtee kierros uusiksi, niin otetaan vaikka vielä yksi kierros. Ihan muuten kivan näköinen taivas. Pysäytä. Mulla tosiaan on se oma kamera huollossa tällä hetkellä. Parempi kamera, niin pitää tällä kuvata. No niin. Mä oon nyt täällä tallilla. Taas. Tultiin sitä lenkillä. Niin. Mä pistän nuo ruuat nyt. Iltaruuat. Molemmille. Ja mä sitten otan ne sisälle. Ja. Otan ne sisälle ja sitten jotakin. En mä tiedä. Ei tää kyllä hirveesti kyllä oo vielä, mutta voi kai ne ottaa. On kyllä niin pimiä ja tuulee hirveesti. Molemmat on aivan paniikissa tuolla, kun ne pelkää kaikki. Nyt ne tuijottaa siellä
traktoria, joka menee tuolla kaukana Muumilaaksossa. Joo. Kai ne sitä jotenkin lannaa tai jotain. Mä otan nuo nyt sisällä. Nyt vähän sekoitetaan. Mulla ei oo nyt kovaa joku litra kauraa ja öljyä vähän. Niinkö ne ei oo nyt hirveästi päässyt liikkumaan. Ollut niin huonot kelit. Nyt pitää kyllä vielä ihan erikseen, kun mulla on toisessa kädessä tämä lantas. Niin. Saa sitten likaan. Mette, ootahan sinä. Mettekin on niin messissä täällä. Mene sinä ottaa sisään. Me ottaa sinne. Oota siellä. Me sinne. Oota siellä. Ja nyt haemme likaan. Ensin. Likkaan. Sisälle. Mutta et kuule ryntäille. Vähän liukasta. Noin. No. Mikka, et tule päälle nyt. Nyt on vinskin. Siellä on Mimmi. Sulla on kyllä vielä suitset päässä. Ota. Sulla on suitset päässä vielä. Otetaan pois. Noniin. Siinä se nyt syy. Ja Mimmi kattoo sieltä. Ei saa tulla tänne. Näpit on aivan jäässä. Aivan jäässä. Ja Mette ottaa siellä ja Mimmi kattoo, että minäkin haluan tuon. Niin. No kuule nyt jätän sen tuohon. Pitää pistää suitset nytten tuohon seinälle. Pestä nuo kulman. Näin. Menen ottamaan likalta loimen pois nyt, niin ottakaapa vähän. Vinski on tällä hetkellä tuon näköinen. Hullukka. Ja likkaa aivan hikisenä tuossa seisoo, kun se on juossut tuolla Liedossa. Ihan panniinkin saakka. Vinski oli lenkillä. Ja Vinski on syönyt jo. Pitää pestä tuo astia. Ja aamuksi laitetaan lisää litra kauraa. Näin. Pitää kahkea likaan astia. Likalle laitetaan vähän pellavaa aamuksi. Juusto. Ehkä vielä pikkusen tuossa noin. Ja sitten
Tällainen. Siinä turpua aamuksi. Hyvää iltaa. Likka. Ja hyvää iltaa, Vinski. Hei. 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 Joo. On sillä vettä. Noin. Ja nämä tosi hienot portit, mitä täällä on. Tuo pitää kyllä ihan hirveesti tämä naru tässä. No mitä, Likka? Mitä? Hyvää yötä. Sammuval. Mutta joo, tosiaan tuo koira oli käynyt syömässä nuo pellavat, mitkä mä justiinsa kerkesin laittaa tuohon turpoamaan. Niin jäljellä ei jäänyt mitään muuta kuin tommosia pikkumurusia. Ja pitää pistää nyt uudestaan. Joo. Mitä teillä? Ja mette lähetään. No niin, mä nyt sitten lähin tallilta. Pistin hevoset sisälle nukkumaan ja pitää vasta huomenna mennä vähän aikaisemmin aamutalliin, mutta ei se mitään. Joskus pitää koittaa tehdä vähän parempi tämmönen. Nyt on niin tuulinen ilma, että varmaan äänikä kuulu tosi mitenkään kovin hyvin.